vuosia sitten maapalloamme kansoitti suuri ja mahtava eläinkunta, dinosaurukset. Nyt nämä eläinkunnan ehdottomat valtiat ovat täällä. Täällä on myös McDonald'sin uutuushampurilainen, todella tuhti ja herkullinen iso dino. Tule maistamaan 2000-luvun jättiläistä McDonald'sissa. Intersportin joulusta löydät parhaat lahjavinkit. Etirel urheilukerrasto 69 ja 3 paria Kraft-sukkia satasella. Intersport. Shops for Christmas. Numeroni on 0700-111-222. Soitellaan. Intersportin joulusta löydät parhaat lahjavinkit. Russell College-housut tai pusero, 149. Intersport. Shops for Christmas. Moi, mitä sä ajat? Ajuttaisitko jätkä? Tää on viimeinen vuosi tässä kaupungissa. Joo, nähdä nyt. Yllättäen voit törmätä johonkin uuteen. Johonkin, jota et voi vastustaa. Johonkin ennen kokemattomaan, josta haluat pitää kiinni. Suuriin tunteisiin. Hesburgerin uusi mehevä kanafile. Vain 20 markkaa. Hesburger! This is very strange feeling.